Mä oon Iida ja oon 4H-yrittäjä. Mun yrityksen nimi on Mua Hidat Charlotte ja teen kauneuden alan hommia. Mä aloitin eka tekemään mun ystäville niitä meikkejä sekä kampauksia. Ja siitä sitten huomasin, että se oli niin hauskaa hommaa, että sit se oli vaan mukava lisä, että siitä sai rahaa. Ja sen jälkeen siitä onkin poikinut ihan hyvä yritys, että mistä tienaakin jo ihan työn verran. Silloin kun mä perustin tämän 4H-yrityksen, niin me sitten tämän 4H-yritysvastaavan kanssa käytiin läpi kaikki asiat ja luotiin mulle oma Y-tunnus ja vähän sain neuvoja siihen, että miten hinnoitella tuotteita ja palveluita ja miten sitten kannattaa aloittaa ja miten markkinoida ja näin poispäin. Ja sitten sen jälkeen vaan siitä lähdin tekemään ja ennen se tuntui ihan tosi suurelta askeleelta, että joskus olisi mukaan oma yritys ja oma Y-tunnus ja pystyisi hoitamaan näitä, mutta nyt kun on saanut jalan siihen oven väliin, niin nyt on jo vähän semmoinen olo, että ehkä mä tulevaisuudessa voisinkin jopa ehkä menestyä ja saada isonkin yrityksen pystyyn.